Mä muistan aikoinaan vuonna 2014 penkissä, että 2009 vuonna syksyllä, vähän myöhemmin kuin nyt joskus syyskuussa, niin heräsin aamuyöllä semmoiseen Jumalan puhuttelun. Hänen aikansa, ainakin mun aikataulussa, on tämmöinen 4 aikoihin aamuyöstä, kun hänellä on asiaa. Ja se viesti oli semmoinen, että ihmiset eivät enää pidä Jumalaa pyhänä. Ja me saatiin aika tarkat ohjeet siihen, miten meidän tulisi pitää Jumalan kunniaksi, hänen nimensä kunniaksi, hänen pyhyytensä kunniaksi juhlat. Ja se oli niin pikku tarkka siinä aamuilla annettu ohjelma, että siinä oli jopa laulu ja laulun esittäjäkin, jos en ole koskaan kuullutkaan. Ja sitten kun tämä laulaja löytyi ja vielä se laulunkin, jonka hän oli juuri nauhoittanut, niin alkoi kyllä tuntua siltä, että tänne todellakin oli Jumalan puhetta. Mutta tuli mieleen se, että jos silloin oli Jumalan tärkeä muistuttaa siitä, että hänen pyhyytensä on laitettu lokaan vielä enemmän tänä päivänä. Jumalan pyhyyttä ei kovinkaan paljon näe enää. Ja mä tiedän, nyt mä tuun puhumaan semmoisia asioita, että mä sanon nyt jo etukäteen, että kaikki ei ehkä tykkää siitä, mistä mä puhun ja oon mukaisessa samaa mieltä, saa olla ihan reippaasti eri mieltä. Mutta mä ajattelin, että mä puhun tähän nyt semmoisista asioista ja semmoiselta kantilta, joista ei nykyisin mä en ainakaan kuule ja joista jopa kielletään puhumasta. Mä oon itse ollut tilanteessa, jossa mulle on sanottu, että kirkkoherra on sanonut, että saa mennä kyllä tuonne saarnatuoliin puhumaan, mutta toivoisin, että ette sanoisi sanaa synti sitten kertaakaan, koska se ahdistaa ihmisiä. Ja nyt me eletään semmoista aikaa, jos olette huomannut, niin jos mahdollista, valitutkin eksyy. Me eletään semmoista aikaa, jossa ihmiset menee kuulon mukaan, tuntemusten mukaan, erilaisten tarpeittensa mukaan, niin kuin Raamattu sanoo, etsimään sitä, mitä halutaan kuulla. Ei ollenkaan kuuntelemaan sitä, mistä itse asiassa Raamattu haluaisi puhua vähän enemmän. No, tämä nyt johdatuksena semmoiseen, mitä mä oon itse tällä viikolla pohtinut. Eli mä nyt vähän puhun ääneen omia ajatuksiaan ja sen takia tämä on vähän niin kuin päiväkirjamaisesti. Mä oon kirjoittanut ylös semmoisia, mistä mä koen, että on tullut mulle tällä viikolla jotenkin jollakin lailla tärkeiksi. Ja mä otin sitten Raamatusta niitä joitakin kohtia, mutta sitten on kiva nähdä se, että näenkö mä sen nimittäin Onori Lasikin kotiin. Et me ollaan kyllä nyt niin kuin näkemisessä ihan tämmöisissä sisäisissä silmissä. Mutta joka tapauksessa niin se, mitä mä ajan takaa tällä puheenvuorollani, on semmoisen totuuden ja Jumalan löytäminen, joka kattaa kokonaan Raamatun, eikä vain pieniä osia sieltä. Jos ymmärrätte, mitä mä tarkoitan. Nyt Raamattua luetaan mun mielestä näin, että siellä on niin kuin Paavali sanoi aikoinaan, että meidän joukossamme on juutalaisia, mitä juutalaiset haki? Ihmeitä. Se onko se ihmeiden perässä, joka paikka. Ihmeet, tulkaa tänne, täällä on ihmeitä. Täällä kaikki paranee, täällä on hirveästi porukkaa, lasketaan lukumäärän mukaisesti, missä Jumala toimii. Ei se niin mene. Mitä kreikkalaiset hakee? Viisautta, tietoa. No ei se mene niinkään, koska järjen päätelmät kumotaan. Kyllä tieto ei ole koskaan pahasti ja järkeäkin saa käyttää, mutta mikään ei yksin riitä. Mitä Raamattu sanoo, että meidän pitäisi hakea? Muistaaks kukaan edes, mitä siellä sanotaan? Mitä meidän tulisi julistaa? Ristiinnaulittua Kristusta. Kuka puhuu ristiinnaulitusta Kristuksesta? Ja se on nyt tullut mulle lähelle omassa elämässä niin paljon, että mä haluaisin puhua, mitä se on mulle merkinnyt ja merkitsee. Ja mitä mä näen, että miksi se on tärkeää myöskin Raamatussa, koska ristiinnaulittu Kristus on meidän esikuvamme. Hän on se, joka pitäisi olla, niin kuin Efesolaiskirjan 5, että tulkaa täydellisiksi, niin kuin teidän Jumalanne on täydellinen. Hän on se, jota meidän tulisi niin kuin eri ajatuksiin sanoin teoin ikään kuin seurata, ajatella, mitä Kristus sanoisi tässä, mitä hän tekisi, kuinka hän käyttäytyisi, minkälainen Jeesus oli luonteeltaan. Jeesus keräsi massoja, kyllä. Hakiko hän mainetta ja kunniaa? Ei. Ei hän mennyt torvet soitelle joka paikkaan rintoisaan lyöden, että katsokaa, miten minä olen suuri. Katsokaa, miten paljon minulla on seuraajia. Katsokaa karilakkia ja lentokoneita, niin miten loistavasti minulla menee. Ei Jeesus ollut semmoinen. Ihan päinvastoin itse asiassa.
Ja mitä hän opetti noin yksinkertaisesti sanottuna? Kuuliaisuutta, nöyryyttä, tottelevuutta. Kaikenlaisia sellaisia asioita, jotka eivät tänä päivänä arvossa. Tämmöisenä narsistisena aikana, jonka kaikki pitää saada heti ja mulle ja täysin. Ja kaikki pitää olla vaan hyvää ja mitään ikävää mulle, kiitos, ei kärsimystä. Niin missä Jeesus on silloin? Se kärsivä Jeesus, joka itse asiassa joka koko elämän historia oli sitä, että hän tuli tänne sen takia, että hän meni ristiin meidän vuoksemme. Olisihan isän kertomus voinut olla täysin toisenlainen, jos hän olisi tainnut tai ajattelut, että siitä tulee menestysteologiaa. Se olisi ollut ihan erilainen kertomus. Mutta sitä menestysteologista kertomusta meille tarvitaan tänä päivänä. Ja mihin se johtaa? Se johtaa siihen, mitä mä saan jatkuvasti lukea nyt sähköpostissa, kun tuleekin petetyksi, kun ei parantunutkaan, kun ei saanutkaan sitä rahaa, kun ei löytänytkään sitä aviomista, kun ei kaikki ollutkaan onnellista ja aukosta, niin luvattiin, tuli kaikkea muuta, ei tullut mitään tämmöistä. Ja kun minä niin luulin, että Jumala olikaan hyvä, meillä on niin vääristynyt Jumalan kuva, meillä on niin vääristynyt käsitys siitä, mitä on hyvyys, mitä on se hänen armonsa ja rakkautensa, ja miten se ilmenee meissä ja meidän elämässämme. Mutta katsotaan, näenkö mä täältä jotakin. Mutta siis toinen Timoteus 3.12 sanoo näin. Toinen Timoteus 3.12. Mutta vainon kohteeksi joutuvat kaikki ne, jotka haluavat elää hurskaasti Kristuksen Jeesuksen omina. Vainon kohteeksi kaikki. No ei se nyt oikein sovi tähän päivään. Kyllä kristittyjä joutuu tänä päivänä vainoksi. Me ajatellaan, että ne on jossain muualla. Ne ei kuulu niin kuin tähän päivään. Sattuiko kukaan näkemään sellainen henkilö kuin Steve Hill? Mä en yleensä katso TV7, mutta sattumoisin satoi just kantumaan pari päivää sitten. Tällainen henkilö kuin Steve Hill puhui siellä varoituksena seurakunnille tämän ajan eksytykset. Sattuiko kukaan? Se oli aika pateettinen, mutta se oli kyllä niin totta, eikö ollut? Se oli todella sitä, että hän siis itki siellä ja huusi. Ja mä, joka innohaan pateettisia esityksiä, näitä, joilla manipuloidaan ihmisiä. Nyt en puhu oikeasti hengen johdatuksesta, älkää käsitelkö väärin, mä oon itse karismaatikkoja. Mä en puhu nyt ollenkaan Jumalan lahjoja vastaan, eikä ihmeitä, eikä armolahjoja, eikä mitään tätä, vaan eksytyksiä vastaan. Ja hän siellä niin kuin itki sitä ja hän sanoi, että vaikka hän tietää, että hän on siellä pelkästään vihamiehiä, hän nuhtelee pastoreita, hän nuhtelee niitä, jotka lupaa niin kuin pelkästään menestystä ihmisille, hän nuhtelee niitä, jotka on vääristänyt Jumalan sanan. Ei se ole massoissa, ei se ole paljouksissa, ei se ole myöskään edes ihmeissä, koska saatanakin tekee ihmeitä. Muistatteko, mitä Jeesus sanoi silloin lopussa joillekin? En mä tunne teitä. Niin, mutta me tehtiin ihmeitä sun nimessä. Mä ajattelin ulos riivaan ja me tehtiin kaikki niin kuin sanoisin, että tunnet teitä sanoi Jeesus. Miksei? Miksei Jeesus tuntenutkaan näitä? Mä ajattelen näin, että me ollaan sen takia eksymässä, että meitä ohjaa enemmän sielu kuin henki. Ja se, mitä tänä päivänä ihan hirmuisesti tarvittaisi, jota me jatkuvasti hoin ihmisille, on se, että rukoilkaa henkien erottamisen lahjaa. Sitä todella tarvitaan tänä päivänä. Nimittäin henkien erottamista ei ole se, että musta tuntuu hyvältä. Joo, sen täytyy olla, niin kuin yksi sanoi yhdestä eksyttäjästä, että ei, se on musta kauhean kiva tyyppi. Sekin on niin kuin arvioimista, ei ole. Ei sekään ole arvioimista, että mä sanoin, että musta tuntuu niin kuin tunnetasolla hirveän hyvältä. Nyt en taaskaan tarkoita sitä, etteikö Jumalan läsnäolossa saisi tuntua hyvältä, tietenkään. Mutta ei se tunne yksinään pysty kertomaan, onko joku totta vai ei. Se on sielullisuutta. Ja sitten myöskin se, että jos meidän tunteiden mukaan, niin ollaan hyvin äkkiä siinä tilanteessa, että meitä manipuloidaan ja johdetaan niillä tunteilla, tuntemuksilla ja ihmeillä ja kaikilla tämmöisillä. Ja me ei ole kuitenkaan oikeilla jäljillä. Mä en nyt viitti nimiä ehkä sellaisia, mutta joitakin esimerkkejä, mitä tulee niin kuin mieleen, missä jo näkee, että mennään vikaan. Pyhä henkeä ei käsketä. Pyhä henki on sanansa mukaisesti pyhä. Pyhä henki ei ole sellainen klovni, joka kutsutaan lavalle ja huudellaan sieltä vaan tsiu tsiu, pyhä henki sulle ja pyhä henki tänne. Ei pyhä henki ole sellainen. Pyhä henki on pyhä.
Ja hän toimii niin kuin tahtoo, missä tahtoo, miten tahtoo. Hän on Jumala. Ei hän ole ihmisten taikavarpu, jolla... No anteeksi, nyt kaadellaan ihmisiä, kyllä jutuissa joskus kaatuu ihmisiä, mutta nämä ei ole niin mittuja, ymmärrätte varmaan, mitä mä nyt ajan takaa tässä. Mä tahallani vähän liioittelen, että tulisi se kärki niin kuin sieltä esiin. Vaan mikä? Mistä sä tiedät, että joku on Jumalasta? Mitä on merkkiä siitä, että Pyhä Henki toimii? Mistä sä voit tunnistaa, jos ei sulla ole sitä henkien erottamisen lahjaa? Ja ensinnäkin mä varoittaisin jo siitä, että jos se ei ole selkeä henkien erottamisen lahjaa, niin heti minä ottamaan kantaa. Kannattaisi istua alas ja ruveta rukoilemaan ja tutkimaan asiaa Raamatun kautta. Nimittäin henkien erottamisen lahja on samanlainen kuin kun on nämä ihmiset, jotka etsii väärennettyä rahaa. No miten ne löytää väärätyn rahan? Silläkö tavalla, että ne tutkii väärää rahaa? Ei ne löydä sitä sillä tavalla, vaan tiedättekö, miten se löytyy? Ne tutkii niin kauan oikeaa rahaa. Ne on koko aika tutkii sitä oikeaa rahaa silmiensä edessä, että ne välittömästi tunnistaa, kun siihen tulee väärä raha. Tämä ei ole oikea. Ja ihan samalla lailla, jos haluaa oppia erottamaan hengot, täytyy olla niin paljon Pyhän Hengen läsnäolossa Jeesukseen katsoen, että sä näet heti tavallaan, niin kuin, että nyt ei ole kaikki kohdallaan. Nyt ei ole, nyt tässä on jotakin, joka ei ole totta ja oikein. Et mä tunnistan sen nyt hengessäni, me sanotaan, että mä tunnistan hengessäni, mutta suuri osa ihmisistä, jotka sen on tunnistamassa hengessäni, ne tunnistaa tunteessaan. Ja se on ihan eri asia. Se on vähän niin kuin, että... Et tiedä, mitä suklaa maistuu, ennen kuin olet maistanut suklaat ja silloin tiedät, että täältä se maistuu. Henkien erottamisen lahja on vähän samanlainen. Sä tiedät, kun sulla on se. Jos ei sulla ole, niin sitä kannattaa rukoilla ja pyytää näin aikoina. Ettei juokse sielunsa perässä, omien tarpeiden perässä. Ei siinä ole mitään väärää mennä hakemaan tervehtymistä, mennä katsomaan ihmeitä. Ei siinä ole mitään väärää. Niin kauan kuin Jeesus on keskipiste. Ei joku soumies siellä tai nainen siellä lavalla tai oma terveys tai mitkään tämmöiset. Ne ei ole pääasioita. Jeesus on pääasia. Ja jos me katsotaan Raamattua ja Raamatun henkilöitä ja Jeesuksen seuraajia, minkälaisia menestystarinoita sieltä löytyy? Raamattuhan on kullollaan menestystarinoita, eikö? Melkein kaikki tapetaan jollakin lailla väkivaltaisesti. Paavali joutuu yksin oikeuksiin. Ei siellä ole mitään kultaa kulmaa. Toki Jumala siunaa, niin kuin sanotaan, että Jobiakin kärsimyksen jälkeen niin kuin ylenpalttisesti ja vielä monin kerroin. Ei se sulje pois sitä, ei Jumalan antamat kärsimykset sulje pois siunauksia, ymmärrätte mitä tarkoittaa. Eli molemmat kuuluu kuvaan, ei vain toinen. Ja nyt mä haluaisin puhua siitä vähemmän puhutusta asiasta, eli miksi meillä on, meillä ei olekaan kaikki aina niin hyvin. Jos me nimittäin odotetaan, että Jumala on tämmöinen kiltti namuseta, joka antaa meille vaan pelkästään hyvää, niin siitä seuraa, että me ei kasveta uskossa, me petytään jatkuvasti. Ja me ei osata suhtautua niihin tilanteisiin, joissa katastrofit, sairaudet ja ongelmat tulee meidän elämään. Me luetaan siinä vaiheessa, kun tunteet on ohjannut meitä, niin me luullaan siinä vaiheessa, kun me sairastutaan vakavasti, että Jumala on mennyt hyvin. Koska meillä on niin väärä kuva Jumalasta. Me luullaan, että Jumalan suosio on mitta siitä, että hän on minun kanssani. Tai että se, että musta tuntuu hyvältä, niin on merkki siitä, että Jumala on läsnä, mutta kun mä masennun, niin ei Jumala on kaukana, Jumala ei ole lähelläkään silloin. Sehän on aivan sanavastasta. Ja kuitenkin näin moni uskoo. Moni mittaa tällä lailla sielullisesti Jumalaa. Eikä siis toisin sanoen tunne häntä ollenkaan. Ja jos ajattelee Raamattua, että miten nämä ihmiset koulutui todella niin kuin Jeesuksen seuraajina ja siihen tehtävään, mihin heidät kutsuttiin, niin se oli aika hankala koulu. Mitä vaikeampi tehtävä, niin sen kovempi koulu. Ei siellä kauhean helpolla päässyt kukaan. Mutta no mitä järkeä sitten on olla yleensä uskovainen? Eipä kannattaa, olisi paljon helpompi, kun jättäisi koko homma, pääsisi paljon helpommalle. On siinä siunaus. On siinä myös siunaus. Ja voi jo etukäteen paljastaa juolta ja sanoa niin, että se siunaus on sitä, että kärsimyksistä, katastrofeista, ongelmista, huolimatta Jeesuksessa, Kristuksessa mulla on rauha.
Kaikista ulkoisista huolimatta, vaikka me paraniskaan ja saisi kaikkia onnea ja ihanuutta ja kaikkia muuta, niin mä tiedän, että mä oon rakastettu. Mä tiedän sisäisesti, että mä oon armahdittu. Mulla ei oo enää niitä, mulla voi olla toki sielullisia ja on edelleenkin, koska me ollaan vajavaisia. Me ollaan hautaan saakka, meillä on sielulliset ominaisuudet. Mutta ne ei enää hallitse meitä silloin, kun henki johtaa meissä sielua. Silloin, kun me ollaan Kristuksessa, niin henki on meissä suurempi kuin sielu voivat. Oletteko vielä kärryillä? Saa muuten ihan oikeasti olla eri mieltä ja saa kysyäkin, jos on jotain kysyttävää. Voitte keskeyttää ja muuta. Toinen korintalaiskirje 2.15 sanoo, me olemme Kristuksen tuoksu, joka nousee Jumalan eteen. Tämän tuoksun tuntevat ne, jotka pelastuvat, ne, jotka eivät joudu kadotukseen. Me emme ainakaan ole sellaisia kuin ne, jotka kaupittelevat Jumalansa. Me emme ole sellaisia, jotka kaupittelevat Jumalansa. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa just sitä, mitä tällä hetkellä tehdään. Käytetään Jumalan sanaa tarjoamaan ihmisille katteettomia lupauksia. Tarjoamaan, käymään kauppaa sillä lailla ihmisten sieluista, että tuu tänne, niin mä kuulin jopa yhden sanovan näin, että minä parannan. No mulle jäi kyllä epäselväksi, että tarkoittiko hän todellakin itseään, sanoko hän niin vahingossa, vai puhuko hän ikään kuin Jeesuksen tai Jumalan suulla, mutta se kuulosti tosi pahalta. Ei yksikään ihminen paranna ketään, eikä yksikään ihminen voi Jumalan nimissä antaa mitään lupauksia toisille. Ja me julistamme Jumalan edessä, siis Jumalan sanaa ja Kristusta palvoin määrittelemättömänä ja väärentämättömänä ja sellaisena, kun se tulee Jumalalta. Tämä on mun omaa käsialaa. Mä oon ennenkin ollut tilanteessa, jossa mä oon pitänyt tätä toista tulkitsemaan mun käsialaa. Jumalan jotenkin luonteeseen, kasvuun, elämiseen, jos me ajatellaan Jeesuksen antamaa esimerkkiä, siihen kuuluu kärsimys, ei siitä pääse pois. Se vaan kuuluu siihen, tavalla tai toisella. En toki sano sitä, että ei ole Jumalan lapsi, jos ei kärsi, en tietenkään. Eikä halua laittaa mitään kultaneuvoksia kärsimykseen. Ei se tarkoita sitäkään, että mennään joskus niin kuin vähän liiallisuuksiin, että otetaan ruoskat ja ruvetaan ruoskimaan itseään, että kärsittäisiin tarpeeksi. Ei se tarkoita sitäkään. Mutta se tarkoittaa sitä, että jotta me ikään kuin jalostuisimme, jotta meidän voisi pyhittää, vanhurskauttaa, puhdistaa, niin Jumala joutuu tuomaan meissä olevaa puonaa esiin ja joskus se ei tule kauhean helpolla sieltä. Joskus käy niin, että kun meistä pitää karsia jotakin pois, niin se mitä yritetään karsia pois, niin se tulee ensin pintaan. Ja se saattaa näkyä meissä aika voimallisesti esimerkiksi pelkona, ahdistuksena, kateutena, erilaisina asioina, jotta me ymmärrettäisiin, että tämä on minussa vielä jotakin, joka ei ole Jumalan mielen mukaista. Toinen asia on se, että samanaikaisesti, nyt mä olin aikunut just tosiaan, kun tiedän, että täällä voi kamera pauhaa, niin mä nyt kuitenkin vähän kerron jotakin semmoista, joka liittyy mun omaan elämään, joka on opettanut mulle niin kuin jotakin, vastahan mä oon täysin alkeissa, mutta mitä mä oon niin kuin ymmärtänyt Jumalan puheen kautta. Mä elän tällä hetkellä en kovin helppoa elämäntilannetta ja mä oon huomannut, että tulee aika ajoin aika vaikeita kausia. On ollut kaksi kertaa syöpää, on ollut loppuun palamista, on ollut masennusta, kaikkia mahdollista. Tällä hetkellä mulla on todella kovat kivut. Mä elän sellaisella kipulaastareilla, jotka tietää, mitä se tarkoittaa. Hoitohenkilökunta ei ole ihan yksinkertaista enää. Eli se on krooninen kipu ollut kauan ja se aina välillä pahenee. Siihen saattaa liittyä siihen tietysti psyykkiset syyt, koska nämä liittyvät aina toisiinsa. Ja psyykkipuolella saattaa olla se, että mun veli tekee kuolemaa aina tukehtumassa. Ne on keuhkahtava niin pitkälle, että hän on tukehtumassa pikkuhiljaa, sitä on vaikea katsoa varsinkin, kun hän ei tunne Jeesusta. Ei ole ottanut vielä vastaan. Ja sen lisäksi mulla puhkisi kaksi uutta keskivaikeaa sairautta ja tämmöistä mä voisin jatkaa tätä listaa. Mutta yksi asia, mitä on tapahtunut vuosien aikana, joka on valtava ihme, ei niillä ole merkitystä. Niillä on merkitystä sen Jeesuksen tuntemisen rinnalla, siinä vähän mitä häntä voi tuntea. Mä oon pitkin kevästä lähtien jatkuvasti kertonut sitä samaa juttua, joka,
joka oli mulle ihan taivaallinen lahja tähän tilanteeseen, koska Jumala myös armahtaa meitä sillä tavalla, että jos hän sallii meille kärsimystä tai jos hän haluaa kouluja meitä sitä kautta, joskus hän haluaa oikeasti sanoa, että me ollaan tehty jotain syntiä. Me joutuu oikeasti kysymään Jumalan edessä, että onko tämä rangaistus. Mutta se ei ole aina rangaistus, niin kuin joku, joka soitti mulle ja sanoi, että oletko varmasti nyt tunnustanut kaikki syntis. Ei se ole aina rangaistus. Kyllä me ymmärretään mennä varmasti ensimmäisenä kysymään, että onko mä tein jotakin väärin sua vastaan. Mutta jos sydän ei soimaa meitä ja me ei koeta mitään tämmöistä, niin se voi olla meidän kasvattamiseksi, koska ahdistuksen kautta meidän kärsivällisyys lisääntyy ja niin edelleen. Muistatte sen kohdan. Mutta kuitenkin, niin se mitä on tapahtunut tässä pikkuhiljaa, jos mä katson niin kuin taaksepäin, niin jokainen tämmöinen hetki on vetänyt aina vähän lähemmäs Jeesusta. Ja sitten lopulta keväällä tapahtui semmoinen, josta mä oon varmaan unelmoinut koko pienen ikäni, ja sitä vielä paljon takana päin, mutta nämä muutamat vuodet tässä, niin sitä, että niin kuin kaikki varmaan ajattelivat, kun näkisi Jeesusta. Ja sitten mä yhtenä unessa, yhtenä yönä näin. Se mitä siinä tapahtui, niin sitä on pitkä juttu, mutta se oli jotain niin uskomatonta. Mä oikeasti ajattelin, että se saattoi olla niin kuin näyn ja unen välimuoto, koska mä en vieläkään tiedä, olinko mä hereillä vai näinkö mä oikeasti niin kuin Jeesuksen. Varmaan joku sanoisi, että se oli näky, mutta mä mieluummin sanon aina vähän varovaisemmin, ehkä se oli uni. Mutta tärkeintä oli se, mitä Jeesus siinä teki. Ei mitään. Hän katsoi mua ja hymyili. Niin täynnä rakkautta. Että kaikki se... Ei maailmassa ole sanoja, ei maailmassa ole kuvia, ei millään voi kuvata sellaista rakkautta, mitä hänestä huokuu. Se on jotain semmoista, niin kuin, mikä voisi olla lähinnä. Mä ainakin, kun mä olen ihan hulluna noihin pieniin vauvoihin. Siis jos ajattelee, että joku pieni ihminen herättää meissä niin kuin kaikki empatiat ja sympatiat ja ihastukset ja kaikki muu, niin se vielä potenssiin miljardi. Niin voisi ajatella vähän siitä. Mitä se, että Jeesus katsoo rakastaa tarkoittaa. Mä silloin ajattelin, että voi vau, kun tämä voisi viedä ihmisille niin kuin jotenkin kuvana tai pakettina tai rukouksena. Mä kävelin monta päivää sen jälkeen ihan niin kuin pilkissä. Pelkästään sen takia, että mä olin nuoressa näin. Ja se oli niin kuin valtava lahja, koska se tavallaan muistutti siitä, että tuli mitä tuli, tapahtui mitä tahansa, niin meidän asia on yrittää kulkea oikeaa tietä. Ja tunteista riippumatta, niin kuin laulussa tai tunteiden vuoksikin, katsoa vaan koko ajan hänen. Ja luottaa siihen, hän on suurempi kuin mun tunteeni, hän on suurempi kuin mun kärsimykseni. Hänessä on kaikki. Jos hän haluaa, hän parantaa. Jos ei, niin sekin on hyvä. Mä en voi vaatia mitään, mä voin pyytää sitä. Mutta toisaalta mä voin todeta niin kuin Paavalinkin, että hänen armossaan on mulle kyllin. Sekin on mulle kyllä sanottu kerran aamuyössä. Hän on mun armossaan. Jos sen tajuaminen ikään kuin vapauttaa ponnistelemasta ja käyttämästä voimia jonkun semmoisen asian eteen, jonka ne valuu täysin hukkaan. Esimerkiksi näin, että jos mä yritän manipuloida Jumalaa ja vaatia häneltä jotakin, ja sitten ei tapahdukaan sitä, mitä mä odotan, esimerkiksi että mä paranisin tai muuta. Mitä siitä seuraa? Katkeruutta, pettymystä, kyynisyyttä. Ehkä mä hylkään jopa Jumalaa ja ajattelen, että no ei se Jumala, kyllä mikään rakkaus olekaan, kun se ei tee, niin kuin mä sanon. Mitä siinä on takana? Valtava ylpeys. Siinä on Jumalaksi Jumalan paikalle nouseminen, jossa sanotaan, että mä tiedän nämä asiat paremmin kuin Jumala. Jos minä olisin Jumala, niin minä olisin huomenna terve. Ei se mene niin. Se, että se tavallaan kutsuu meitä sellaiseen kuuliaisuuteen, jossa ei ole mitään takeita siitä, miten meidän elämässä käy. Mutta jos se... Niin ahdistukset ja muut lisää ja vahvistaa meitä uskossa, niin siihen tulee tavallaan semmoinen sisäinen, melkein jo tietäminen, että kävi kuinka tahansa tänä päivänä, nyt enää Suomessa ketään hirtetä, niin kuopetuslapsia ja muuta, mutta kävi kuinka tahansa, niin jonakin päivänä, kun mä näen kasvoista kasvoihin, niin, ja mä saan kokea sen mielettömän rakkauden, niin tämä kaikki on pois pyyhitty. Ja sitä ennen mä vaan suostun ymmärtämään ja luottamaan ja uskomaan siihen, että se on tiettyä, tarkoitusta vaihtaa. Jos ei minkään muun takia, niin ainakin, että mä pysyisin vähän pienemmänä. Wilkinson on aikoinaan sanonut sillä tavalla musta aika hyvin, että Jumalalla ei ole mitään mielisuosiota tai suosikkeja. Jumala vaatii
sitoutumista ja vastuuta. Ei hän anna mitään lupauksia. Eikä hän myöskään lupaa enemmän ja enemmän jotakin. Tämä on myös yksi tämmöinen mielenkiintoinen tapa nykyisin. Enemmän sitä, enemmän tätä. Jumala antaa juuri niin paljon kuin haluaa, juuri sopivasti. Ei tarvitse koko ajan auttaa enemmän. Siinä on se, mitä Jumala antaa sillä hetkellä. Ja se riittää. Se kaikki, täällä on valtavan paljon tässä ajassa sellaista narsistisuutta, joka tavallaan pyyhkii pois sen, mitä Jumala kuulee. Kun olisi hiljaa ja kuuntelisi, mitä sä haluat mulle sanoa? Mitä tässä tilanteessa, mitä sä haluat mulle puhua? Pitäisikö mun oppia esimerkiksi kuulijaisuutta eri tavalla, toisella tavalla? Mä vähän harkkaan tuosta. Eli jotenkin mä korostaisin sitä kuulijaisuutta. Ja kuulijaisuus on sama niin kuin vähän kuin usko ja toivokin, että ja rakkaus varsinkin, että ne ei vaadi vastalahjaa, ne ei vaadi osoituksia ja näyttöä siitä, että mä oon hyvä. Koska sitähän se oikeastaan on se että jos monta kertaa kuulee esimerkiksi rukouksessa sillä tavalla, että yritetään manipuloida Jumalaa sanomalla, että näethän sä miten ahkeraa tämä ihminen on ollut ja miten tunnollinen ja miten hän on antanut sulle koko elämänsä. Kyllähän sä varmasti parannat hänet, eikä totta Jumala. Mitä tämä on? Manipulointia. Eikä sillä ole mitään tekemistä sen kanssa, onko ihminen ollut hyvä tai ei ja kuinka kauan on palvellut Jumalaa tai muita. Tämä on kaupankäyntiä. Ei Jumalan rakkaudesta käydä kauppaa. Oletteko huomannut sellaisen asian, että joskus kun vähiten odottaa, niin yhtäkkiä kokee valtavan siunauksen? Se on niin kuin onnen tunteen kanssa, tai jos olette kuullut sellaisen sanan kuin flow, jota yhteen aikaan hoidettiin. Psykologisessa mielessä flow on sitä, että ihminen, joka lakkaa hakemasta onnea, saattaa yhtäkkiä kokea täydellisen onnen tunteen. Silloin kun minulla on sellainen sisäinen drive ajaa johonkin, niin mä menen ikään kuin poispäin siitä, vähän niin kuin kissa, joka jahtaa häntäänsä. Mutta kun mä pysähdyn ja hiljenen ja otan vastaan ja sanon, okei Jumala, nyt tämmönen hetki, mä otan se vastaan. Mä en sanokaan enää, että mitä sanoit mulle tämmöisen päivän tai miksi sanoit mulle tämmöistä ahdistusta, mä en kestä sitä, vaan mä sanonkin, Jumala, mitä tää ahdistus sanoo mulle? Ja mun pitäisi tästä ymmärtää. Autan vaan kuulemaan, mitä se sanoo mulle. Ja mä saatan yhtäkkiä saada semmoisen ymmärryksen hetken, että okei, se oli tätä. Varsinkin joku juttu, joka toistuu meidän elämässä monta kertaa. Tai me toistetaan itse jotakin käyttäytymismallia. Jopa sanoin, että aina mä olin päätäni niin seinään tuossa jutussa. Silloin pitäisi ymmärtää pysähtyä ja saa kysyä, miksi. Mitä mulle yritetään opettaa? Mitä mä en ole vielä kuullut ja nähnyt? Sitä koulua saatetaan käydä monta luokkaa niin kauan, että Jumalan viesti menee perille. Jumala puhuu joillekin tosi hienosti ja leppeästi ja kauniisti suukotelle. Joillekin vähän kovakourisemmin. Riippuu tilanteesta, riippuu tarpeesta, riippuu ihmisen luonteesta. Mutta Jumalalle on luonne paljon tärkeämpi kuin lahjat. Lahjat on, tänä päivänä korostetaan kauniisti lahjoja. Itse uskon armolahjoihin. Mutta luonne on tärkeämpi. Ja jos todella haluaa olla Jumalalle kuulijainen, niin hän kyllä alkaa kouria sitä luonnetta sitten. Koska sitä kautta me myöskin löydetään se tehtävä ja se paikka ja se palvelualue, mihin meidät on kutsuttu. Muuten me ollaan aika keskeneräisiä, me ollaan joka tapauksissa. Mutta mitä me enemmän, jos käytetään nyt sanaa jalostuu, meidän luonne jalostuu Kristuksen tuntemisessa. Siinä enemmän hän voi käyttää meitä ilman, että saatana pääsee tunteiden ja mielen alueen linnakkeiden kautta vaikuttamaan meihin. Niin kuin se pääsee silloin, kun me ollaan keskeneräisiä. Silloin me ei huomata, että kipu ohjaa meitä, eikä Jeesus. Kipu, niin kuin yksi nainen kirjoitti, mä kysyn, saanko mä kertoa sen. Ihan pari päivää sitten kirjoitti mulle sähköpostissa, nyt hän tajuaa, mikä meni vikaan, kun hän juoksi kaikkien kurjen ja näiden julkisten perässä ja muuta. Mutta hän ei tullut yhtään onnellisemmaksi. Hän hetken aina siellä koki siinä huumassa, niin kuin kaikki, kun manipuloidaan jotain tunnelmaa. Sitä pystytään, me tiedetään psykologiassa, miten se manipulointi tapahtuu. Toistetaan esimerkiksi jotain samaa riittävän kauan, jos sun aivolokko ja otsalokko ja pää, se ei toimi enää. Silloin sä et enää tee omia valintoja. Se on niin kuin yksi hypnologi sanoi, että hän tekee sen saman tempun hypnotisointi. Se on hypnotisointi. Sä et tee enää omia valintoja. Mutta
Mutta silloin kun sä oot tämmöisissä tilanteissa, niin, niin se tarkoitus olisi löytää sieltä sisältä päin totuus, eikä ulkoa, ei sitä mitä muut sanoo, mitä muut tekee, mihin muut ohjaa. Ja sitten kun se löytyy, alkaa löytää sieltä sisältä päin, niin voi valita sen mukaan, mihin menee ja mitä tekee ja mitä hakee. Muuten siitä tulee sellainen juttu, että esimerkiksi mä myönnän, mä oon itse juossut kaiken näköisissä jutuissa englantia myöten joka paikassa seisoskelemassa ja kaatuskelemassakin ja milloin mitäkin, ennen kuin mä tajusin, että se nousi johon kivusta ja tarpeesta. Eikä siinä ole mitään pahaa. Kipuja saa mennä hoitamaan Jumalan luo, mutta kipu tulee hoidetuksi Jumalan tuntemisen yhteydessä, koska voi käydä esimerkiksi niin. Mikä on aina aika paradoksaalista ja en tiedä miten siihen pitäisi suhtautua, mutta esimerkiksi mulla saattaa olla niin kovat kivut, että mä en pääse välillä kävelemään. Mutta kun mä oon puhumassa tai palvelemassa, ei mulla ole mitään kipua. Mä oon yrittänyt sanoa iskälle, että se on aika mahdotonta, että mä 24 tuntia vuorokaudessa nyt kävisin niin kuin palvelemassa, että olisiko se tähän joku ratkaisu, mutta ei näytä toistaiseksi ole. Mutta sekin on helpottaa. Mutta mä en enää juokse sen kivun kanssa hakemassa parantumista, koska jos mä juoksen Jeesuksen perässä katsomassa häneen, niin hän kyllä vastaa sitten mun rukouksen siitä parantumisesta. Toki käyttää toisia ihmisiä, en sitä kiellä, mutta se ei ole pääasia. Se pääasia on se, että mä keskityn häneen. Eikä kipua. Mitä se tarkoittaa käytännössä? Se tarkoittaa sitä, että mun asenteet täytyy muuttaa. On kysymys siitä, mistä Raamattu sanoo moneen kertaan. Vaihtakaa ajatuksia, uudistukaa mieleltänne. Vaihtakaa asenteille niin, että ne on Jumalan mielen mukaisia, eikä niin, että ne asenteet on maailman mielen mukaisia. Jos ne on maailman mielen mukaisia, okei. Jumalan siunaus on mulle sitä, että mä haluan, voi että mä haluaisin vähän isomman auton. Ja kyllä mä oon vähän sitä mieltä, että mieskin olisi aika kiva. Ja kyllä ei olisi oikeastaan hassumpi olla tervekkää. Ja mitä kaikkia juttuja olisi aika kiva kyllä kysyä. Mutta ne on maailmanmukaisia toiveita. No mitä ne olisi hengenmukaisia toiveita? Jumala, että mä saisin semmoisen viisauden ja ymmärryksen, että mä käyttäisin oikein jäljellä olevan aikani. Että mä käyttäisin ne hetket, mitkä sä oot mulle vielä antanut. Kiittää ja ylistää siitä, mitä mulla on. Enkä keskittyä siihen, mitä mulla ei ole. Koska muuten mä sokeudun. Mä sokeudun näkemään vaan sitä pimeää ja sitä, mitä mä tarvitsen. Enkä näkemään sitä siunausta, mikä jo on. Ja meidän asenteet vahvistaa sitä, mitä me ollaan. Ne vahvistaa sitä, mitä me saadaan. Koska tämä on ihan jo tiedettä. Meidän ajatukset alkaa ottaa vastaan sitä, mitä sinne syötetään. Ja me ollaan itse vastuussa siitä, mitä ne ajatuksia me syötetään. Eli tämä näkyy jopa ihan semmoisissa laitteissa. Hetmäsiin on semmoinen laitekin, jossa näkyy aivojen tunteet ja aivot. Verekierrot ja ajatuksen kulut ja kaikki mahdolliset. Eli minun armossani riittää. Eli hebrealaiskirje 10:34 sanoo jossain käsialasta selvää. Yhdessä kärsitte, yhdessä vankilassa, se on siis teljettyjen kanssa. Te suostuitte iloiten siihen, että omaisuutenne riistettiin, sillä te tiesitte omistavanne parempaa sellaista omaisuutta, joka pysyy. Mutta sitten tuli paljon niitä Raamatusta kohtia, kun mä nyt oikein kunnolla näen, niin mä niitä näköjään voi lukea, mutta just siitä, että kun me ollaan ahdingossa ja pulassa ja se kasvattaa meidän kärsivällisyyttä ja kestävyyttä ja kaikkia muuta, jonka Paavalikin sanoi, että meidän tulisi niin kuin iloita ahdistuksista, meidän tulisi iloita kärsimyksistä, koska ne johtaa meitä johonkin parempaan. Ja nyt me tullaan siihen kohtaan, että meidän asennoituminen, meidän valinta, miten me asennoidutaan johonkin, ratkaisee se, mitä sitä seuraa. Onko joku asia meille kärsimykseksi todellakin vai onko se meille siunaukseksi? Niin kuin kreikan sana kriisi tarkoittaa, se tarkoittaa vaihtoehtoa. Raamatussa 5. Mooses 30 sanoo sen niin, että olen asettanut eteen elämän ja kuoleman. Jumala on asettanut, minä olen asettanut eteen elämän ja kuoleman. Valitkaa siis
Valitkaa edät. No tuota, luen tässä loppuun, koska tämä on tosi hauska. Tämä on vähän höpsö. Eikä nyt ihan välttämättä liity tähän, mutta tämä kertoo kuuliaisuudesta. Portugalilainen Greta koiraa ei voi sanoa ainakaan tapakristityksi. Se käy kirkossa joka sunnuntai ja taivaltaa pitkän matkan, koko matkan 26 kilometriä sinne kirkkoon. Joka sunnuntai siis yksi. Narttukoira on jo 3 vuoden ajan lähtenyt omasta kotoaan, pohjois-portugalilaisesta kylästä, täältä kaupungista sinne kirkkoon, ja se menee sinne aina alttari viereen istumaan aina tietylle paikalle. Kun väki nousee ylös, niin koirakin nousee ylös. Kun kaikki istuu, koirakin istuu. Kun rukoillaan, koira ottaa tietynlaisen asennon. Sitten se lähtee sieltä aina pois silloin, kun ihmisetkin lähtee. Se ei suostu menemään koskaan vieraiden kyytiin, ainoastaan tuttujen kyytiin se suostuu. Muista, että tämä on ihan pieni portugalilainen koira, joka on hyvin kuitella sen istuvan siellä alttarin reunalla. Joka sunnuntai. Onko kysymyksiä, miten rukoillaan? Tämä oli vähän tämmöinen pinnallinen katsaus siihen, miksi me emme voi etsiä Raamatusta pelkästään niitä kohtia, jotka meitä mietittävät, tai elämästä muutenkaan, niin kuvitella, että se meille luvataan ruusutarha. Ei meillä ole koskaan luvattu mitään semmoista. Toki meillä on luvattu siunauksia, mutta Jumala saattaa käsittää siunauksia vähän eri tavalla kuin me. Jumalan rakkauskin saattaa olla aivan erilaista kuin mitä me luullaan. Eli käsityksiä joutuu joskus vähän niin kuin tutkiskelemaan. Onko jollakin joku mielessä? Ellei, niin rukoillaan tätä. Tervetuloa kasvojen eteen ja kiitetään siitä, että sinä olet rakkaus. Se tarkoittaa sitä, että sinä rakkaudessasi teet meidät uudeksi ja se ei aina välttämättä mene sen kaavan mukaan, mitä me itse kuvitellaan ja luullaan, jopa odotetaan, ehkä vaaditaankin. Herra, opeta meitä ymmärtämään sinun teitäsi ja sinun tahtoasi enemmän. Opeta meitä juurtumaan Kristukseen niin, että ei kukaan, ei mikään, ei minkäänlaiset tilanteet ja olosuhteet pääse meitä ilmoittamaan hänestä. Opeta meille totuutta niin, että me pysymme siitä huolimatta, mitä enemmistö maailmasta tällä hetkellä sanoo. Anna meidän olla siinä lujina, pysyvinä, tiukkoina, mutta myös rakkaudellisina. Opeta meitä erottamaan hengät, anna armoakeille toimia. Ja anna meille rohkeus sanoutua irti kaikista semmoisesta, mikä ei ole sinun sanasi ja mielesi mukaista. Ja tee meistä kuuliaisia. Anna meidän olla enemmän Kristuksen kaltaisia. Oppia hänestä. Tulla yhä enemmän Jeesus sun kasvojen eteen ja yhä enemmän lukea sanaa. Tutkia sitä hengen valossa, sisäistää sitä ja alkaa myöskin elää sen mukaan. Herra, me kiitetään sitä kaikkein suurimmasta lahjasta, jolla on elämässämme saatu siitä, että sanot henkisi meidän puolestaan. Anna meidän täyttyä sillä sun rakkaudella niin, että me voisimme omassa elämässämme viedä eteenpäin kaikkia sitä, mitä me olemme saaneet. Toisen hyväksi, toisia palvelemaan. Sinun nimessäsi. Aamen.